tikken. Hij gaat voorbij Sørensen. Assistentie voorin is er in de persoon van Marius Graaf. Maar Sumiala gaat het alleen proberen en die scoort. Antti Sumiala brengt NEC na 18 minuten spelen. Jälleen juostaan Sumialalle. Hän ohittaa Hansenin aika helposti ja Sumiala hakee vetovaikkaa ja nyt tulee komea maali. Antti Sumiala tekee maalin ja vihdoin ja viimein Suomi avaa maalitilinsä. Pudottelun ensimmäistä puoliaikaa on pelattu 36 minuuttia. Şemali kentän kisassa aslında sol çaprazda Batı arkadaşlarına karşı karşıya vuruyor işte numaraları gidiyor Antti Sumiala. Vaalikuningas Antti Sumiala saa mahdollisuutensa, kun Pirakaija syöttää, eikä Sumiala jätä tätä tilaisuutta käyttämättä. Kauden 20. liigamaali ja peli on 5-3. Valakari antaa. Ja siihen tulee. Ja siellä on! Siellä on! Antti Sumiala on tekemässä maalia. 16,5 minuuttia ottelun toista puoliaikaa pelattu. Pikkaisen saattaa ääni kohota, mutta ei se mitään. Suomi tekee maalin. Antti Sumiala viimeistelee maalin edestä. Kulmapotkusta Suomi siirtyy johtoon.